Mites tuota, minkälaisia miettii muuten koko kauteen? Hyvillä miettii, nyt on ollut pitkä tauko takana ja ei ole hirveästi ajeltu, mutta tuota, eiköhän se siitä lähde ykkösen maalista. Niin sä tunnet aina siitä, aina kun olet kisassa mukana, niin taistelet voitosta, että aina tosi nopea silloin kun olet kilpailussa mukana. No joo, on täällä muitakin hyviä, kovia kuskeja, ketä ei voi aliarvioida, että varmasti kisa saadaan aikaiseksi. Miten tuo kauden avauskisa, niin onko se aina samanlaista, jännittääkö se yhtään ennen kilpailua? Joo, kyllä se jännittää ja pitääkin jännittää, että ei muuten saa itsestä kaikkia irti. Onnea päivän kisaa. Kiitos. Sata. Vasen nopee. 60. Oikein hidas risteys. 180. Lopussa kaide. 100. No joo, ykkönen niinkin piti, mutta kakkosella oli todella liukas. Oikein täys. 50 vasen helppo plus. Vaseneri plus. 200. Eli vasen koo huomio on heti oikein hidas risteys. 100. Oikein täys. Onneksi olkoinen voitosta. Kiitoksia. Paluu jälleen ralliin, paljon tuli hienosti ja se tuttu tapa, eli kisa voitti. Joo, meni hyvin, kaikki auto pelasi ja oli mahtavat tiet, hyvin järjestetty ralli, niin kivahan täällä on päästä. Oliko missään vaiheessa minkälaisia ongelmia? Ei ollut mitään. Ei yhtään mitään. Renkaata testailtiin vähän erilaisia ja kaikki meni hienosti. Miten nyt sitten kierrät koko sarjan läpi vai mitkä on suunnitelmat? Joo, kyllä tarkoitus on kiertää koko sarjan läpi. Ja hakea se mestaruus niinkin. Totta kai se on tavoite aina. Ei muuta kuin onneksi olkoon. Kiitos.